No niin, morjesta kaikki karvamankelit. Se olisi Rontti taas linjoilla. 44 kertaa Skyrim pelailun aikana. Tosi viimeksi yritettiin pelailla Dawnguardia eteenpäin ja se vähän pukas jotenkin. Että sieltä ei kukaan sieltä linnasta pääse ulos. Se ovi, perus puinen ovi, jostain syystä en tiedä. Sitä ei vissiin pleikalla saa edes korjattua, joten se nyt on bugannut sitten se Dawnguardi. Joten sitä ei pystytä jatkamaan, ellei se nyt jollain ilveellä korjaudu itsestään se ongelma. Mutta joo. Me aloitettiin Dragon Ball DLC sen jälkeen. Ja ollaan tosiaan Solstheimissa nyt ja tehtiin vähän hommia viime osassa. Mut lähdetään jatkamaan tästä eteenpäin nyt sitten siitä missä viime osa jäi. Eli hommia Solstheimissa eikä sinne muuta. Joo, mennään pitää mitä paskalle pinnoita taas sitten peliin. Level 65 on meidän Ragnakin jo. Se on aika hyvin. Tietysti pinsä malakas. Siinä on tommonen mikä tää on? Tämmönen vesipussukka. Vesisäkki mikäli. Joo, täällähän me oltiin Kartson kanssa. Craft and pieces needed jewelry at the forge. Siis toimiks tää ihan niinku missä vaan forgeissa periaatteessa? Missi? No mitäs Kartso? You are taking us somewhere warm, I trust. Mukana niinku aina, eikä sinne niinku. Tän on jonkun huone. Ei sinne tarvitse mennä nyt sitten. Siis kokeillaan, toimiiko tohon ihan mikä vaan forge periaatteessa. Jos toimii, niin sen voi hoitaa tossa Mellerin forgella sitten. Ton armorin mä haluan Ragnalle, ton Stalrimin. Ihan vitun eeppinen. Tietysti ilman kypärää menis sitten, mutta... Menegur put on the niche armor for the first time, feeling the powdery, almost velvet texture of the rendered leather against the skin. Janitor is the god of work and commerce. Niinpä. No mitä? Mikäs tämä nyt sitten? Mitä? Oliks tää tässä viimeksi tämä? Oliks tää tässä viimeksi tämä vitun... Mikä tää on kaivo? Oliks se viimeksi siinä? Oliks tää viimeksi tässä tää kaivo? En muista yhtään, että tossa olisi ollut kaivoa ei viime kerralla, mutta... Voin olla väärässäkin, mutta aika jännä. Onks tää modi sitten tullut joku päivitys mahdollisesti? Näitä ei ole vielä korjattu, näitä ovia. Tää. No tuo ovi on tuolla, mutta tämä ovi on sitten ihan kokonaan piilossa nyt sitten. No voi persereikä. Ei kun täällä on ovi. Medenen Tolennushaus. En mä tiedä, siis tää on Evil and Naris House. Ja sit täällä on Homestead. No tää vissiin joku päivitys tullut tähän modiin, kun... Tuo ovi on nyt täysin piilossa, tämä mikä oli tässä aikaisemmin. Sitä ei näy enää siinä. Ja sit tossa on toi vitun... Ihan selkeesti, tuota on ollut viimeksi tossa noin näin. Mun mielestä tää on tullut vasta vähän aika sitten. Eli se on se modi päivittynyt jotenkin. Jännä. Nordic Jewelry. Nordic Amulet. Nordic Circletti.
No Nordic Circletti voisi olla aika jees, voisin sanoa. The piece of Nordic jewelry. Tohon kun sais tän Archery Enchantmentin, se olisi paljon eeppisemmän näköinen kuin tämä perus tällainen tommonen Circletti. Nyt joo, eikä siinä. Me lähdetään tonne suuntaan vissiin sitten. Voisin veikata, joo. If you're looking for the East Empire Company, they've been gone for over 100 years. Try Windhelm. Joo, no Windhelmissä se on se East Empire Company kyllä. Ihan hyvin arvattu. Pistetään muuten itälennusta tuohon kohtaan. Dramarut. Toivotaan, että ei tulisi mitään kusipäitä hirveästi vastaan. Siellä on tuo tyyppi. Täällä on spawneja ja joku vartija vääntämässä näitten kanssa. Toivottavasti toi äijä ei muuten kuole tuohon noitten iskuihin. Kartta vaan sähisee siellä noin levyt. No, ohi veti tietenkin. Kato, nice. Ashpile, Declaration of War. Ravenrock Stronghold, my calls for the unconditional surrender of your forces and an immediate cessation of all hostilities have been ignored numerous times. I therefore have no choice but to assume your purpose on Solstheim is hostile and treat Ravenrock Stronghold as an enemy of the Empire. I warn you, any attempt to breach Fort Frostmoth will be met with an equal level of aggression. I will do everything in my power to wipe you and your forces off the face of Tamriel. There will be no further communications between us. General Falks Karjus. Sellainen kaveri nyt. Spawn Ash. Menit sitten ja söit sitä vitun tuhkaa siinä. No se Ragnar kyllä ihme tyyppi. Siinä on Spawn Ash taas. Siis jos sä et oikeesti tuhkaa niinku just ihan sekasin koko tyyppi. Täällä on kuollut vartija, jolta saa Reduren Guard. Bonemold Armor. Siltä sai ilmaisen Bonemold Armorin näköjään. Täällä ei oo mitään. Minne se vartija meni, joka niinku tappeli noitten kanssa? Siinä. Captain Vellet. Sinä. Thanks. I wasn't sure I'd make it off this farm alive. I wish I could have said the same for my man here. What were those things? Some of the Redoran Guard have taken to calling them ash spawn. Me, I don't care what they're called. All I know is they're a danger to Raven Rock and they need to be stopped. How did that bring you to this old farm? I was going to search for clues that might lead me to wherever they're coming from. I know it isn't the best place to start, but we know they've been coming from this direction. I'd be glad to lend you a hand. Good. I can use all the help I can get. Besides, I don't feel comfortable leaving Raven Rock behind, and I'd hate to lose any more Redoran Guard. Very well, where do I begin? We were searching the farm when the ash spawn ambushed us. Have a look around and see if you can turn up anything useful. No, what are these ash spawn? No one knows, really. Superstitious folks say they're the risen forms of those that died long ago, but I'm not so certain. They started attacking the bulwark a few weeks ago. My men were able to kill them, but they keep coming back. How often do they attack? We've had 2 other assaults on the bulwark, at different spots on the wall. I know it sounds crazy,
but it's almost like they're becoming more organized and probing it for weaknesses. You suspect there's a motivation to the attacks? Exactly. Something has to be directing them against us, and we need to find out who or what it is. Okay. Do you know someone called Myriad? I might know someone, or maybe not. I can't remember. Just tell me if you know him. I can't. I just can't be sure. I think maybe he had something to do with a temple, a temple here on the island. Does that help? Why do you think the attacks are from the Adius farm? I don't. All I know is that the ash spawn are coming from this direction, so this is as good a place to start as anywhere else. Good thing the farm's been abandoned for a long time. I'd hate to see what they would do to an unarmed farmer and his family. No, how long has the farm been abandoned? Not sure. I was told it was an old imperial farm that was wiped out by the eruption of the Red Mountain. Not certain who lived there. It was already a pile of rubble when I arrived in Raven Rock. No, how are things now that the mines are open again? I've had to muster some more men to protect the mine, but I don't really have a problem with that. Second Councillor Arano is concerned that once word reaches the Reavers that the mine has reopened, they might think about paying us a visit. I say let them try. My men are ready for them. I discovered this note on one of the ash spawn. This is strange. The note says it's from General Falks Carius, but that's impossible. Impossible, why? Well, Carius was the Imperial garrison commander at Fort Frostmouth, but he died over 200 years ago when the Red Mountain leveled the place. There's no way he could still be alive. What do you want me to do? If General Carius is still alive, there must be something keeping him that way. I need you to head out to Fort Frostmouth and check it out. I'm going to head back to Raven Rock and prepare the men for further assaults. Selvä. Be careful. This General Carius sounds out of his mind. Joo. Pitäisköhän tässä nyt odottaa vaikka jonkun aikaa, että saadaan päivä tänne, ettei tarvitsisi ihan pimeällä vetästä. Sehän voisi olla aika jees. No niin, sitä minäkin. Sitten tallennusta siihen väliin. Lähetään. Tai sitten ei. Ottakees meikä aloittaa uuden osan nopeasti.